Niin. Päivä. Hype päivä. Joo, nyt. Haluan tätä mennä tässä. Kello yli yhden. Yli yhden. Tuossa oli ruokatauko. Ruokahommat oli tuossa. Tän kahtomaan. Mua tämän päivän tekossi. Kylläpä on komia keli täällä. 20, yli 20 lämmintä tuossa varmasti on. On lämmintä. Tää pitää ottaa. Tuo se kuattuu. Tuo pitää ottaa tuota. Tähän tää jää perjantaina. Tämä ottaa ja pestä vähän. Tässä on näitä kasvujuttuja on. Kasvualustoja on tässä. 4. Siinä on tomaatti. Tomaatti tullaan tuonkin. Saapihan tuohon jonkun verran laitettu. Kohteutettu nurmikko ajamaan. Tässä on niin. Mitä sanoo se? Ei oo työntävarilla paikkoa missä. No niin, tässä on tota tämänpäivän saavutuksi. Vittu, meikahan kiärme tuossa on. Tässä on tämä Akka Uatra. Tällä pystyy kyllä yksin, niin tällä pystyy, kun nuo painon tuonne perään, niin pystyy yksin vetämään tuosta vaan sarvista vettä. Jarrumies takkoo tuodaan. Olevinnan painaa sitä muahan päin. Tässä näitä on nyt. Ei tässä hyvin paljon tätä kylpyä ole. Tuonne piättyyn tullaan salatit tuonne vielä. Penkit on niin vinoja kummis. Tuohon tullaan salatit tuohon vielä. Kun vuon tuolta. Kohan ottaa tuolta. Puutarhalta pitää hakki ne. Täällä on lisseet. Tässä on Timo perunat. Tuonne alas ei kehto tänne laittu. Sillä vähän kovempi mua oli. Niin peruna vaatti hyvän muan. Tähän liet tuossa. Jottahan sinä on. Siinä on lahman tänä sipulit täkytty siihen on. Siinä on sipuli mua. En lahman tänä missään. Lahman tänä missä kotona oli ja sipuli koko ajan tuossa. Tänä yksi penkki menee tänne asti. Runa penkki. Ja tässä oli porkkannoja. Näihin en puutu miehen. Kitken porkkanat pois. Siinä näkyy mitä siinä on.
Mikä tämä on? Punajuuri. Punajuuri rukkoo siinä. Onko tässä punajuurta lisääkin? On tässäkin punajuurta. Näitä tullaan lisää tähän vielä. Siinä on porkkanoina. Vielähän tuo sopisi. Vielähän tuo jäi muuta. Otan tähän olla nyt. Joo, siinä on punaista sipulia. Punaista ja valakkeita. Kyllä pitäisi riittää. Timo on tässä varhaistamaan. Niin kuin sanoin jo. Tähän jäi niitä kovempia kohtia. Ei kehto joka paikassa, niin se on kiviä ja vähän. Turvetta näkyy olevan tuossa vielä. Mihinkäs työjohtaja hävinnyt on? Tälle ei kai joutu tuottamaan noita heiniäkin pois. Tuosta vehkoloista. Rimmerillä. Joo. On jalanko mukana tässä nyt. Otettapas tuo käntti laitetaan tuo. Pannaan massika käntti. Ja tuon peseen pois. Tää haraa pois. Tuossa katon tuota lamppua, kun oli omenapuu. Omenapuu, koko lampu mennäs viiä tuosta. Tuolta tuo omenapuun. Oikeastaan pitäisi tehdä kokonaan ihan. Kerkipäähän tuo.
Se on kompura varattu tähän. Asika pitää te käyntiin, kun se lasko tuo nostalaiten lasko alas tuota, niin pitää jättää aina käyntiin. Sitä varten se parempi pestä on sitten. Ja lankoja pantasta. Ihteen kuvoon vähän, mutta jalankoja laitan vuoksi. Kahot, kattokin, että pyöre, kevelä, turkoon. No liitokset ei ole vieläkään kunnossa nämä. Hakemaan lemmaria tuohon. Lähdetään lemmaria hakemaan. Veettu log. Eikä se kiinni ei kestä. Putke ei kestä kiinni. Otetaan lemmäriä. Lähdetäänkö me tuosta? Otetaan tuosta. Laitetaan tuo. Viru! Viru! Laitetaan purukus. Kaikki on rikki nämä. Kestäköhän tuo koitetulla? Vuottaa niin pirusti.
Mikä on tuo riittänyt jo? Tää on liian hyvää huolenpitoa tämmöselle vanhalle rahkanalle ennen. Ei on. Se tuntuu renkaan rajan pestä kansa. Tää renkaan peseen, kun me devaan vaihan tässä. Ei kun laitetaan. Vaseliin pitää laittaa noihin nippoloihin. Joo. Pallaillaan vielä, niin ei tule tässä liian pitkä. Niin ei tuu renkaan pesen pois.